Moikka! Eli tänään me tehdään kakkososa tähän pikkusisko saa ostaa mitä vaan videoon. Kuten viime videossa mä sanoin, että se budjetti tulee siihen videoon sen mukaan, että paljon siihen tulee näyttökertoja. 1000 näyttökertaa on 1 euro, siihen tuli 30 000 näyttökertaa, eli budjetti on 30 euroa. Tehdäänpä samalla lailla seuraavankin budjetin kanssa, jos me tehdään tämmönen samanlainen video. Niin monta 1000 näyttökertaa kun tähän tulee, niin niin monta euroa, eli 1000 näyttökertaa on 1 euro, 10 000 näyttökertaa 10 euroa, 50 000 näyttökertaa 50 ja 100 000 näyttökertaa on 100 euroa. Eli jos te haluatte, että seuraava budjetti on vähän isompi, niin kannattaa jakaa tämä video vielä kavereille. Ja muutenkin kannattaa, koska mä lupasin, että jos tulee ennen 22.6. 15 tilaajaa, niin mä värjään mun hiukset teevaltisella värillä. Mut nyt lähdetään keskustaan, eiks niin? Joo! Eli siis nyt me ollaan täällä torilla ja jee. Ja nyt me mennään katsomaan, mitä löytyy. Mitä sä katsot? Mä katson täältä vähän tämmöstä lyhyisiä. Mä en ymmärrä, mitä nää on. No niin, me ollaan nyt H&M:ssä ja katsotaan mulle vähän vaatteita. Ja siis mä löysin tämmösen paidan ja mä testaan sitä tätä. Mut mä tein sitäkin tän värisen, koska on valkoinen. Menee varmaan heti pieleen tai nyt likaseksi. Mä en siis ottanut mitään sittenkään, koska mä en jaksanut testata. Enkä mä siis muutenkaan ehkä halunnut niitä. Mutta me mennään nyt kaupasta pois ja menee johonkin muuhun. Me mennään nyt hakemaan mulle donitsia ja sitten me mennään jonnekin. Yksi tämmönen mukaan. Mila osti donitsin. Mä en ostanut mitään. Katta. Joo. Pihalla tulee mun avaustuoki kameralle, miten hienosti mä avaan tän. Okei. Okay. Vielä selvennykseksi se, että mä annan ton 30 Milalle mun omasta rahasta tätä videota varten. Eli tästä suoraan. Oh. Nyt me mennään Tokmannille. Nyt mä menen siis Tokmannille. Mä oon saanut sen varmaan jo, mutta aivan sama. Jee! Me ollaan vesileluosastolla. Ja kattokaa, tässä on uima-alas. Ja kattokaa. Ja verratkaa tuota vauvoiden. Milla haluatko tämmösen? Mä en oo varma, mut tän näitä vauvoja, joita mä vihaan. Mä mietin, otanko mä tämmösen, mut siinä menis mun rahat. Joten mulle tulisi hyvä avausvideo mun kanavalle. Tää aika tylsä tästä mun videosta. Mä otin mun mukaan tämmösen. No niin, ihan niinku, ne on niin pihmeitä. Mä mietin, että ottaisinko mä tommosen. Toisaalta mä mietin, että ottaisinko tollasen. Tai sitten tollasen. Mä en tiedä, mut mä haluaisin tän kupin. Mut sitten mä en tiedä. Mä ostin siis tämmösen ja tämmösen. Ja mä uskon, että mä en siirtä nyt johonkin toisen kauppaan. Mä en ehkä elää täältä löydä mitään. Mä ostan nyt meille yhteiseksi tämmösen hajuveden. Mä otan tähän. Joku kitles, joku valkoinen, joku hedelmä. Mä otan tämmösen venyjuttu. Toi näytti jotain, että siinä tulee jotain pahaa. Milla haluaa mennä hyppää tonne? Nyt mä siis ollaan täällä suvissa ja niin. Ja mä otan jotain. Mä otin aterian ja siinä oli juoma ja sipsi. Ja niin, ja sitten neljäkin otti suvin. Mut neljä ei ottanut ateria. Eli mä vaan kävelin täällä, kun neljä. Tässä kamerassa ei ole nyt tuota ulkoista mikrofonia kiinni, niin mä en tiedä, minkälainen äänilaatu tässä on. Joo, katsotaan. Siis mä nyt ajattelin syödä tämmösen. Ja sitten tuota subi mulla on siis, niin mulla on 15 senttinen hunajakaura, jossa on kinkkua, kurkkua ja tomaatteja ja salaattia. Ja niin. Mä haluun ekona avaa tämän. Mä otetaan tää ihan sikana. Eli siis tää on tää, jos tulee sisältä noita pehmeitä juttuja. Tässä tulee Milan video. Kattokaa, tuo on toi ihan syppy, tuo joka alhaalla. Nää on siis tämmösiä pehmeitä. Mä otin tän semmosesta niinku koneesta, mikä niinku semmonen kai te tiedätte. No niin. Ei tää kyllä mikään venytettävä. Tää on tämmönen, mutta tää pitää, mä en oikein saattaa nyt helposti venytettiin, mutta mä nyt haluan näyttää vielä tarkemmin, että miten tää hajoamis näyttää. Neljä antoi mulle sen 30 euroa, niin mä ostin nää kaikki sillä. Ja sitten mä ostin meille tämmösen yhteisen hajuveden. Ja tää on siis ihan sika hyvän tuoksuneen. Sori, toi oli epätarkka, kun mä en oo tajunnut. Oho, tää venyy tää yks. Tää oli siis semmonen ihan sika raikkaan tuoksuneen. Ja uskon, että molemmat käyttää tän paljon. Koska tää on ihan sika. Näytetään mun kupiin. Tää on oikeesti ihan sikakiva. Mä niinku, tästä kuuluukin ihan jääli.
sitten. Joo, tää on siis tämmönen ananas. Tää on jotain vitsin uusi kitlesen, joka on vaan hetken kaupoissa. Hetki. Mä avaan tän nyt, koska mä haluan nähdä. Ja Nelli haluu nähdä, et miltä nää näyttää. No valkoisia! Näistä ei tiedä, mikä maku nää. Sitten tämmönen sipsipussi tuli ton mun subin joukos ja juoma. Sitten mä ostin sen Arnold Munkin, mutta mä söin sen, joten mä en pysty näyttää sitä. Hei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte. Ja muistakaa jakaa tää video teidän kavereille, koska seuraava budjetti tulee tämän videon näyttökertojen mukaan. Eli 1000 näyttökertaa on aina 1 euro. 100 000 on 100 euroa. 50 000 on 50 euroa. 10 000 on 10 euroa. Ja niin. Ja sitten myös mä lupasin, että jos tulee ennen 22.6. 15 000 tilaajaa, niin mä värjään mun hiukset teidän valitsemalla värillä. Mut joo, se olisi heppaa. Ja tykätkää myös videosta, koska kaikki, jotka tykkää, niin on parhaita.